On, sitten kun mietitään niin kuntien erilaisia rooleja ja yksi niin mahdollisuus on, että me alamme kaikki kunnat kilpailemaan keskenään ja sitten meistä tulee kaikista samanlaisia. Mutta tässä voisi miettiä sitä, että voisiko tehdä yhteistyötä ja erilaistua ja ottaa niin ne omat vahvuudet sitten siinä mukaan ja niiden vahvuuksien kautta kehittää ja tukeutua yhteistyöhön. Mutta mennään sitten. Kaupunkisuunnittelu varmistaa hyvän elinympäristön rakentamisen ja Porin kaupungista kaupunkisuunnittelupäällikkö Mikko Nurminen, ole hyvä. Aika mykistävä Saarin esityksen jälkeen. Mä ehkä korvaan sitten laadun määrällä, sanotaan sillä tavalla. Ja muistinkin pitää ilmoittautua YTK-jatkokurssille. Mä oon siis Porin kaupungin kaavoituspäällikkö kaupunkisuunnittelussa. Oon jo kolmatta kuukautta tässä virassa. Sitä ennen oli 3,5 vuotta Ulvilassa, missä vähän vähemmän tapahtui. Ja onneksi teitä on näin paljon ensinnäkin. Tämä esitys on siinä mielessä vanha, että jotkut on saattanut nähdä tämä. Niin, täällä on niin paljon uusia naamoja, että on jollekin ainakin uusi. Eli tämä semmoinen homma, mä olin aikaisemmin 9 vuotta Porissa kaavoittajana ja mä aloitin tämä 2006 tämä projekti. Tämä on melkein samassa vaiheessa edelleen. Mutta tämä voisi olla tämmöinen alhaalta ylöspäin hanke ja meillä ei valitettavasti ole yliopistoa kaupungissa tai semmoista yliopistoa, joka tuottaisi näin laadukasta tutkimusta että kaupunkisuunnittelusta. Ja meillä on 5 yliopiston etäpesäkkeet Porin yliopistossa ja ollaan saatu hyvää apua sieltä. Ja tässä me käytettiin aika paljon semmoista, sanoisiko, urbaania kesannointia. Et haettiin vähän ratkaisuja tälle alueelle, mikä tässä on nyt tapauskohtainen, tämä Porin veturitallit. Ja mä nyt painelen tätä nappia, katsotaan mitä tapahtuu. Niin. Mä ajattelin nopeasti, mä en ala kiusaamaan teitä maankäyttö- ja rakennuslailla, mikä meitä velvoittaa tekemään tässä kaavoitusprosessissa. Mutta tämä nyt ehkä esittää aika hyvin. Oma professorini Jere Maula aikoinaan esitti tämän tyyppisen esityksen, että kaavoittaja on ikään kuin lihaleikkaaja, että se jakaa alueet semmoisiin käyttötarkoituksiin, mikä niin kuin soveltuu mihinkin, mutta ei määrittele välttämättä nyt tämmöisiin räätälöintiin sitten, että sanotaan, että ehkä tämä on semmoista isomman kaavan tekemistä. Tai mä en näe mun oma tekemiseni, että pyrin olemaan aika lailla ulkopuolinen, mutta valkkaan noin sopiva palaset oikeisiin käyttötarkoitukset. Mimmonen ateria siitä sitten tehdään, niin se on sitten kokin itsensä määriteltävissä. Mutta tässä on varmaan laaserikin. Mihin mä nyt sohisin, tuonne keskimmäiseen. Toi on mun mielestä tärkein kohta, toi osallistumista ja vuorovaikutusta. Kaavoituksessa yhä enemmän korostuu nimenomaan, että jotta tehdään laadukasta, niin sen täytyy olla osallistavaa ja vuorovaikutuksessa hyvin monen kaikkien eri tahojen kanssa. Ja se tekee siitä mahdollisesti myös pitkään. On monia kaavoja, jotka yritetään saada vain nopeasti survattua. Itse asiassa tässä kohtaa täytyykin sanoa, että meillä on organisaation muutos Porissakin menossa ja kaupunkisuunnittelusta tulee osa elinvoimayksikköä. Siellä on sellaisia nuoria salskeita miehiä, niillä on silkkipuvut, mä en pysy niissä kiinni lainkaan, ne juoksee edellä. Mä pyydän Sari pitää tuon luennon niille, ne ymmärtäisi jotain siitä, että millaista. Me ollaan ihan eri tempossa. Ne myy kaiken ja me tullaan perässä. Niin, ja kun kaavoitus kestää vähän aikaa ja siinä on yleensä muitakin tahoja kuin pelkkä raha tai liiketalous tai joku muu, niin tässä onkin selittämistä. No, mutta tässä on vain muutamia otteita laista. Siellä korostuu tämä lain tavoitteet, yleiset tavoitteet, tämä on niin pieni tämä laaseri, mutta tuo keskellä nyt kuitenkin jossain näkyy, että luodaan edellytykset hyvälle elinympäristölle. Se on ihan yleisessä tavoitteessa ensimmäisessä pykälässä. Ja siellä myöskin turvataan jokaiselle osallistumismahdollisuus. Nämä on aika selkeästi kirjoitettu lakiin. 5. pykälässäkin vielä puhutaan, että meidän tulee edistää nimenomaan turvallisen, terveellisen, viihtyisän, sosiaalisesti toimivan ja eri väestöryhmiä, kuten lapsia, vanhuksia, vammaisia, tarpeet tyydyttävää elin- ja toimintaympäristöä. Eli aika paljon on ladattu tähän maankäyttö- ja rakennuslakiin. 6. pykälässä ollaan vielä näissä yleisissä tavoitteissa. Siellä on oltava vuorovaikutuksessa korostuneesti siellä. Me täytyy vähän kysyä ihmisiltä, vaikka ihan väkisinkin, että sano nyt jotain. No, palataan siihen sitten vielä. Ja tuollakin vielä
myöhemmässä vaiheessa puhutaan prosessista itsessään 62 pykälässä, kun ollaan menty jo monta vaihetta eteenpäin, niin vieläkin siihen palataan, määritellään jopa kukaan osallinen. Eli käytännössä kaikki kunnan asukkaat tai jotka omistavat maata kunnasta ovat osallisia. Tämä Porin kaupunkikin alkaa olla kohta 100 kilometriä pitkä päästä toiseen. Jos mä teen pientä kaavaa jonnekin Meriporiin, joka on 100 kilometrin päässä Karviasta, joka liitettiin just Poriin, sieltä se kuka tahansa saa valittaa siitä kaavasta. Minusta ei kuulu lainkaan nautintalueisiin, mutta tämä on sitten sitä sujuvoittamista taas toisaalta. Meillä on aika nykyinen uusi hallitus sujuvoittaa tai kovinkin. Palataan niihin ehkä sitten myöhemmin. Joo, mutta sitten, että näitä vaikutusten arviointia, se on niinku yksi erittäin tärkeä asia tietysti, että mitä vaikutuksia näillä meidän kaavoilla on, niin se on kuitattu sitten tämmöisellä kuin tarpeellisessa määrissä selvitettävä. Se on siihen kuitattu. Siinä on aika paljon jää, niinku, että mikä on tarpeellinen määrä ja tietysti tarvittaessa mennään sitten hallinto-oikeuteen selvittelemään näitä asioita, että mikä on tarpeellinen määrä. Mutta mä näkisin, että tässä kohtaa nimenomaan on sitten se osallistaminen. Kun tehdään tarpeeksi, kysellään eri tahojen kanssa asioista, niin kylläpä se tieto sitten välittyy suuntaan jos toiseenkin. Eikä tarvitse enää sitten miettiä, että tulikohan selvitettyä kaikki asiat. Sitten on vielä maankäyttö- ja rakennusasetus, joka vähän täydentää tuota lakia, niin siellä vielä viitataan vaikutusten selvityksiä tuohon ihmisten elinoloihin ja ympäristöön. No niin, pikkuhiljaa aletaan siihen varsinaiseen asiaan lähestymään. Ja ruokakin on jo vartipäästä. Niin veturitallit. Porin kaupunki on, tuosta siis hiukan näkyy, siellä on Siivitsin, eli Turun intendenttikonttorin kaavoittajan tekemä ruutukaava, siis tämä alue ei ole, mutta se alkaa tuosta se. Eli Pori on hyvin tämmöinen ruutukaava-alue, 1853 viimeksi palannut kokonaan, sen jälkeen sitten Siivitsi vähän levesi katuja. Ja tämä kyseinen alue on nyt sitten jäänyt vähän kaupunkialueen ulkopuolelle, ollut, otetaankin mekin, no juu, mutta jää, jos tuossa, mistä mä näyttäisin, mä näytetään tuosta. Tässä on tämä meidän, sanoisiko ydinkaupunkialue, niin tämä veturitallit on ikään kuin tämän yhden akselin jatkeena. Ja se on tässä, sanoisiko massottelukuvassa tai tämmöinen, että mitenkä rakeisuus kaupunki on koostunut, niin veturitallit on vielä tuommoinen valkoinen läikkä hyvin lähellä kaupunkialuetta. Siinä on jäänyt semmoinen paratiisi, pieni tuommoinen hauska nyppälä, mihin ei oikein rakentamista ole tullut. Mä en muista nyt, mistä vuodelta tämä mustavalkoinen kuva on, mutta siinä näkyy tämä varsinainen veturitalli. Eli tuolla nyt hiukan näkyy tuolla yläkulmassa, niin Porin asema on rakennettu, tai no, tämä nykyinen rakennus on tietysti uudempi. Mutta 1900 Pori tuli rata, ja sitä jatkettiin saman tien Mäntyluoto 1901, ja niihin aikoihin tehtiin ensimmäiset veturitallien, nämä veturipilttuut, niitä on sitten jatkettu myöhemmin. Ja se alue on ollut sitten tuolla veturimiesten rakennuksia ja tässä kohtaa ollut kaupungin puutarhaa. Ja jo siihen aikaan tänne on rakennettu joitakin terveydenhuollon rakennuksia. Niitä vanhimmat on näillä alueilla. Siellä on semmoisia hauskoja nimiä kuin Kuumela ja Hourela ja tämä tyyppisiä juttuja. Tässä on vähän vanhempaa karttaa kertoa tätä historiaa. Tässä on kuudes kaupungin osa. Porissahan asuttiin Kuopissa vielä aika pitkään. Kyllä nyt sieltä on noussut ylös. Mutta tämä on semmoinen alue nimenomaan, missä tuli oikein senaatin määräys, nyt se Kuopista tultava ylös. Eli tämä on vanhimpia Porin kaupungin osia kuitenkin. Aloitettu johtuen siitä, että ihmiset asuivat täällä päässä vielä Kuopissa, niin täältä päästä aloitettiin. Ja tämä on sitten taas sitä ihan ydinkeskusta-aluetta. Ja tuolla nyt sitten näkyykin näitä erilaisia kommunalsjukhuusia, jotta muuta. Siinä varmaan onkin se trekordi. Tämä on meidän vesitornista otettu alueelle kuva. Ja tässä nyt sitten tämmöistä vähän taustatietoa. Siellä on maanomistus ollut sekalaista. Ei ainakaan, no Pori kaupunki omistanut noin sairaala-alueet, mutta täällä on sitten erilaisia hoitolaitoksia. VRL on nämä rata-alueet ollut. Ja tämä nyt on sen verran uusi tuore kuva, että täällä on sitten jo alueelle uuden asemakaavan myötä syntynyt päiväkoti. Ja täällä on sitten esimerkiksi sininauha, näitä alkoholistien tämmöinen yömajaa ja hoitokotia. Eli tämmöisiä hiljaisia arkoja, ihmisryhmiä voisiko sanoa tälläkin alueella. Ja tarkoituksena on nimenomaan ollutkin sitten laatia semmoinen asemakaava, jossa haetaan erilaisia
rakentamisen tehostamisen mahdollisuuksia tuolla alueella ja toisaalta turvataan kaupunginsairaalan ja näiden palveluasuntojen laajentumismahdollisuudet. Ja sitten tietysti siinä on sit muutamia muitakin toiveita. No tässä on tätä sairaala- ja terveyskeskustoimintaa. Siellä on myös tälläkin hetkellä toimii tämmöistä yhdistystoimintaa, esimerkiksi varaosapankki toimii noissa veturitallin tiloissa. Ja tuolla oli vähän sitä sininauhan rakennusta. Ja siellä on myös tuolla Vesitornin juuressa niin vanha hautausmaa, se jäikin nyt sanomatta. Eli meillä on myöskin Porin kansallinen kaupunkipuisto, joka on siis ympäristöministeriön perustama, täyttää 15 vuotta näitä Suomen ensimmäisiä. Ja nämä meidän keskeispuistot kuuluvat siihen, ja tämäkin alue nähtiin luontevana jatkumona. Ja yhtenä jatkumona myöskin tämä meidän nykyinen rautatieasema, jos radan viereen tehtäisiin tämmöisiä viherkäytäviä ja liitettäisiin tämä vanha rautatieasema ja uusi rautatieasema yhteen. Ja sitten porilaiseen tapaan tietysti, kun nämä suunnitelmat tuli julki, niin toi myytiin omakotitaloksi. Että tämä menee niinku ihan putkeen tämäkin juttu. Niin, mutta tämmöinen hieno ajatus oli tämä Aalto-yliopiston opiskelijat käyvät vähän tutkiskelemassa näitä asioita, niin saatiin siitäkin sitten tuommoista hyvää sisältöä näille meidän suunnitelmille. Ja toisaalta siis tämä kaavoitus on myös sama aikaan tietysti semmoista vähän keskustelun ruokkimista ja kaikkein parhaan, että se käy vähän sillä provosoimalla, että ehdottaa jotain ihan törkeätä, niin kyllä sitten yleensä saa jonkinlaisen mielipiteen. No tämä on sitä Sannu jotain, niin kuin oikein heiluttaa ihmiset, että Sannu jotain, kyllä sitten yleensä jotain sitten vähän tulee. Niin. Siis kansallinen kaupunkipuisto, niin se on tämmöistä kaupunkivihreätä. Kappas vaan, meidän pojat on nyt metri pitempi muuta. Toikin aika vanha kuva jo. Ja tällä alueella oli semmoisiakin hauskoja juttuja, että tuosta tietysti viety rata, kun on mennyt 1900-luvun alusta alkaen, niin ratapihallakin on tippunut erilaisia siemeniä. Siellä kasvaa outoja kasvilajikkeita ja tätäkin nyt sitten tutkittiin, että saadaan vähän sisältöä tähänkin juttuun. Ja joku näistä nimistä sitten jäi kadunkin nimeksi. Ja sitten oli myös tuommoinen koivu, joka meidän ympäristöpuolen mielestä oli tosi hieno. Se kaadettiin ensimmäisen tietysti, sitten kun alettiin rakentamaan. Joo. Tämä. Se on, siis tuossa on semmoinen kääntyvä pöytä. Se kääntää junan. Sitten ne ajelee sinne pilttuisiin. Sanotaan veturitalliksi. Joo. Ja kaupungisairaalan rakennuksia, rakennusinventointi joudutaan luonnollisesti tekemään. Tuolla noita nimiä vähän viliseekin sitten. Eli tämmöistä hyvinkin vanhaa, tämä on jostain 1900-luvun alusta, oikein hienoa. Sitten vähän eri aikaista, 50-lukua, 30-lukua, 20-lukua, kaikenlaista löytyy. Eli kiinteistömassa, ja tässä on nyt siitä veturitalleista. Eli siellä on noin 3000 kerrosalan neliömetriä erilaisessa. Tällä hetkellä siis ihan suurelta osin, no nyt se on käytössä, nyt sen 6-7 vuoden aikana, mitä tässä on mennyt. Mutta siellä on ollut tämmöistä tiiliarkkitehtuuria, siinäkin myös erilaisia vanhoja osia ja vähän uudempia osia. Ja tämä tuohan on tietysti, kun höyryveturit on ollut, niin tuo vesitorni ja tämä vähän vanhempi vesitorni. Esimerkiksi Satakunnan museon pienoismallin tekijä oli tuolla. Oli kyllä, juu, vähän erakko luonne. Joo. Sitten tähän sisältöön, kun alettiin pohtimaan, järjestettiin tämmöinen veturitallifoorumi, johon otettiin kaupungin eri toimijoita. Täällä on nyt esteettömyystyöryhmää, hallintokeskusta, nuorisovaltuusto, kihlakunnan poliisi, nähtävästi vanhusneuvosto, Pritstek, kehitysyhtiö, lasten kulttuuria, nuorisovaltuusto, erilaisia toimijoita, ketä alueella ollaan pidetty tämmöinen foorumi, jonka tuloksena sitten sosiaalikeskus päätyi siihen, että he ehdotti, että yhden siis lakkautettavan, purettavan päiväkodin tilalle, niin mitä jos ehdotettaisikin, että tämmöiseen veturitalliympäristöön, jossa on myös varaosapankki esimerkiksi, sanotaanko tämmöinen inspiroiva yhteisö. He teki tämmöisen vetoomuksen meidän kaupunginhallitukselle, että jospa sijoitettaisiin kaupungin, tai tuommoinen yksi päiväkoti sinne alueelle. Sitten tästä yliopistoyhteistyöstä meillä on Satakunnan ammattikorkeakoulun kanssa tehtiin tätä
tämmöistä IVAa, eli ihmisiin kohdistuvien vaikutusten arviointia. Mun mielestä on ihan parasta kyllä tämä IVAaminen, että ihmisiä saa vähän IVata. Joo. Sitten meillä oli SURE-hanke. Siis tulee sanoista jotain social, economic, urban, rehabilitability, jotain tämmöistä näin. Eli tämän veturitallien lisäksi meillä oli tämmöistä Karjarannan aluetta, jossa on väistyvää teollisuutta. Tuolla on uusi hautausmaa, sitten menee rata ja erilaisia, niin on jokiranta vielä. Eli kaupunki laajenee, asuntorakentaminen tulee tätä rantaa pitkin. Kovia odotuksia, että mitä sille alueelle tehtäisiin. Ja yhtenä lopputuotteena, niin meillä on nyt muuten ensi vuonna sitten asuntomessut, niin se on tuolla alueella. Ja se veturitallihan oli tuossa kohtaa. Ja tämä SURE-hanke, tämähän on tämmöinen verkosto, jossa haetaan hyviä käytäntöjä ympäri Eurooppaa. Siinä on muistaakseni 6-7 maata eri puolilta Eurooppaa. Ja sen tuotteena tuli tämmöinen työkalupakki esimerkiksi. Tuossa on sininauhan herrat tuli meidän kanssa pelaa mölkkyä. Me voitettiin. No niin. Kaavoprosessista, mulla on vielä vähän aikaa. Niin, eli täältä mä oon kuvannut tätä, että kaavoitus on tämmöistä pitkän matkan painia. Että se siis, jos urheilulaji pitäisi valita, niin se tosiaan, tämä on toisaalta tarkoituksenmukaista. Meillä on aika harvo semmoisia kaavaprosesseja, että ei ole ihan suoraa rakentamisodotuksia. Että voidaan antaa vähän sen pöhistä, kuplia, että katsotaan mitä siitä tulee. Niin tämä on siis alkanut jo 2006 ja 2013 tullut ensimmäinen toteutus vasta, että siinä on nyt vaiheet menee pikkuhiljaa eteenpäin. Mä näytän nyt vaan ihan nopeasti näitä muutamia erilaisia vaiheita, että tässä nyt vielä haettiin sitä kaupunkirakenteellista kuvaa ja toisaalta esiteltiin yhteistyötahoille. Tässä voisikin tässä kohtaa kertoa, että eli täältä alkoi se kuudes kaupunginosa, meidän puinen kaupunginosa, ja mä kävin esittelemässä varmaan ensimmäisessä vaiheessa tätä, että heidän naapurustonsa tulevaa kaavahanketta. Siellä oli samalla sitten seurakunnan edustaja. He olivat ottamassa tätä vanhaa hautausmaata uudelleen käyttöön. He olivat just perustanut uuden urnalehdon tähän. Mä esinnyin ennen seurakunnan edustajaa. Kuka ei kuunnellut, jo kahvia haettiin vai koko ajan. Mutta heti kun puhuttiin urnalehdosta, niin kaikki alkoi varailemaan paikkoja sieltä. Et näin paljon kaavoitus yleensäkin kiinnostaa, mutta ei se mitä mä oon tottunut siihen. Mä oon hävinnyt susiasiantuntijoille ja kaikille muille, poliisikin yleensä menee mun edelle. Tää on ihan normaalia. Tämmöisiä käppyröitä piirellään, just haetaan niitä erilaisia liittymisiä, että jos päästäisiin rannan ali jostakin tai radan yli. Ja ehkä tää oli jotain sitä, mä en muista enää, ne oli niin hienoja. Mä menen joskus jollekin kurssille ja opettelen nämä uudelleen. Tämä luonnokset vaan tarkentuvat, sitten niistä aletaan tekemään erilaisia havainnekuvia. Tämä ei ole meikäläisen, kun tämä menee vissiin jakeluun tämäkin esitys, niin mä en jo tässä kohtaa pahoittelemaan, ryövännyt nämä kaikki netistä nämä tämmöiset. Mutta ne kuvaa aika hyvin tätä tavoitteita kuitenkin. Asemakaavan ehdotuksessa sitten alkoikin jo tämä aikaisempi sairaalan tontti, joka on ollut tämmöinen yleishyödyllinen tontti, niin muutettiin oranssiksi, eli nykyään palvelut tuotetaan niin paljon yksityisten toimijoiden taholta, että se ei ole enää tämmöistä yleishyödyllistä, voisiko sanoa, että se on ennemminkin tämmöistä oranssia. Ja sitten muutenkin tätä asuntorakentamista tuli tänne reunoille ja tuohon saatiin päiväkoditontti ja sininauhalle vähän lisärakennusoikeudet, yksi tontti tuohon viereen. Ja täällä oli tuo pölkkyruohon raitti, semmoinen nimi ainakin jäi niistä kasvitutkimuksista. Siinä on vähän havainnekuvaa asiasta ja vähän mallinnettiin myöskin ilmakuvaan sitä. Ja nyt kun vielä minuutti aikaa, niin mä käytän tämmöisen nopean ralli tähän pohjaan. Eli ideoita ja ajatuksia, nämä on niitä juttuja, mistä mä yleensä tykkään aina esitellä sitten ihmisille, että mitä täällä meidän alueella voisi olla. Ja tämä nyt ei ole ollut pitemmän aikaa tämä townhouse, eli tämmöistä vähän tiivistää matalaa tai tiivistää kamalaa, ihan millaiset nyt haluaa sanoa. Nämä on omilla tonteilla, siis Vantaan, en muista nyt paikkaa, noin Säterin metsä. Omalla tontilla oleva rajasta rajaa rakennettuja taloja, siitä on kokemuksiakin on rakennusvalvonnoilla. Ja tämäkin taisi olla Vantaankosken toteutusta tai muuta. Siinä tietysti Englanti. Ja tämä on sitten mitä meille syntyi. Se on rivitalo, kahdessa kerroksessa olevia taloja. Et me, tämmöinen oma toteutuksensa sitten asiasta. Sitten meillä oli myös
näille vanhuksille tietysti, kun siinä näitä tuettuja asumismuotoja ympärillä, niin oli tämmöinen liettualainen arkkitehti kävi suunnittelemassa tämmöisille esteettömän ja kuulovammaisille tarkoitetun puiston. Toi on hänen mallinnuskuvasta, tai nämä molemmat. Siinä on niitä kaiteita, jotka sitten johdattaa. Mä en tiedä, kai toi on tarpeeksi korkea, ettei se ole sellainen, että siihen vaan kompastuu ja sitten tipahtaa toiselle puolelle nurmikkoon. Mutta kai se on varmaan ihan ok. Siis tämmöisiä ei ole tulossa. Meillä ei ole koskaan rahaa näitä toteuttaa. Tämä on lähinnä se totuus. Tässä on varmaan nyt se sitten. Mä kävin eilen ottaisi näitä kuvia. Siellä on päiväkoti ja tuolla ne, joo, no niin. Turvallista ja sosiaalista. Sitten juu, tämmöisiä aina yritetään näitä opuksia, että Tampereella tehtiin hyvää tämmöistä, että mikä tekee turvallisen alueen. Että siellä on semmoista julkista, puolijulkista ja yksityistä tilaa. Tulee omia kotikatuja ja muuta. Niin meille ei ihan semmoista tullut, mutta päiväkoti nyt sentään tuli ja se liittyy aika elimellisesti kuitenkin tuohon vanhaan ympäristöön. Mun mielestä tämä on meidän kaupungin arkkitehti Pentti Klemetti, joka on sieltä Oulusta päin, Oulun kouluun. Se on jäänyt se 80-luvun tämmöinen postmoderni vaihe päälle. Se arkkitehtuurista voi olla montaa mieltä, mutta kyllä siinä on joku semmoinen yhtymäkohta tuohon tuommoiseen tiiliarkkitehtuuriin. Ihan hienoa. Sitten tietysti aina toivoo, että tulisi jotain näitä uusia ratkaisuja, energiatehokasta tai muuta. Matala energia tai mitä nyt voisikaan olla. Veturi talleille ei varsinaisesti ollut. VR ei löytänyt siihen oikein kunnon toimijaa. Lisäksi siellä oli pilaantuneita maita. Siitä tuli kallis projekti yleensäkin. Sitten mä yritän aina vaan löytää tämmöisiä toimijoita, mitä siihen voisi tulla. Niin yhdessä toisessa kaavassa, minkä mä tein sitten keskialueella, missä me tehtiin uusi uimahalli. Ja heidän tieltään nuorten työpaja purettiin, tai se lähti siitä vierestä pois. Ja heillä ei ollut uutta paikkaa, niin mä vihjasin, että menkääs tonne. Ja he valtas se. Siinä kävi, tämä menee tällä porilaisista, että valta omia käsiä. Että he meni ensiksi ja teki suoraan sopimuksen VR kanssa, ja sitten vasta kaupunginhallitus antoi luva. Mutta siellä on oikeasti aika hienoa toimintaa nyt nuorta työpajalla, se sopii oikein. Sitten tämä vielä, nyt kun mennään yliajalla. Mä nyt sit aina vähän provosoin ihmisiä. Eli tässä on se pyörivä tämmöinen, tämä toimii edelleenkin. Tämä kuva ulkopuolella, mutta tuossa on semmoinen pieni koppi. Yksi ihminen mahtuu olemaan, niin käytiin täällä ottaa kuvi, niin se pyörätti meidän kerran ympäri. Oli semmoinen hieno kokemus. Niin mä lainasin Helsingissä näitä, kun meillä tämä olisi voinut olla esimerkiksi, kun Pyynikiltä purettiin se kääntyvä tuommoinen teatterijuttu, niin kun meillä on rakastajateatteri, tai me otetaan sitä vireitä toimintaa, niin se voisi olla vaikka tämä tyyppinen. Tai sitten kun meillä on tämä Suomi-areena, niin kuin Vispyy-tyyliin, ministerit kehtii vaihtumaan ja kaikki. Lättähatulla voisi tulla vaikka käymään täällä. Tai sitten yleensäkin, kun ei muuta keksitä, niin tehdään sitten tuommoinen näyttelytila sitten vaikka. Tai täytetään se vedellä. Se on aina hyvä ratkaisu. Ja olihan täällä jotain. Oli juu. Niin, tämä on ihan paras sitten tietysti, kun nyt tästä hyvinvoinnista puhutaan. Niin tämä voisi aina kääntää vähän eri suuntaan. Ihmiset olisi ihmeissä, että mihin tänään mennään. Ja sitten tietysti, kun siinä tuli sitä päiväkotia, meinattiin suunnitella, me tehtäisiin täällä tämmöisiä, tämä on vähän suvaitsevaisia, pitää tulla näitä sankareita sitten syntyisi. Mutta ei se päiväkoti tullut ihan näihin tiloihin, se tuli siihen viereen, mutta tämä oli mun mielestä ihan hauska juttu. Ja sitten tietysti tämäkin myöskin, että tämmöistä aktiivista, virikkeellistä vanhuksille, siinä on vaikea mennä tuolla raiteet, täytyy olla vähän varuillaan. Se on sopiva haaste. Tai sitten aina tämä on vähän toisaalta tylsä, että pistetään asunnoksi, koska se tietysti yksityistää tämmöisenkin hyvän ympäristön, mutta tämä voisi olla vaikka meikäläinen. Kyllä mä sitten voisin loft-asunnon ottaa. Joo, mä melkein pidin ajakkaan ja tähän loppuu vielä, että tämä kaavoitus on yhteistyötä ja kuten huomaatte, niin tässäkin aika kolme kaveria vetää ja yksi työntää. Tämä on ihan hyvä tähän loppuun. Mulla ei ollut mitään lappuleikkeitä sun muita, mutta voitte heilutella, jos tykkäätte. Vielä voisi jonkun kysymyksen tehdä vissiin. Joo. Hienojen suunnitelmien ja sitten sen todellisuuden ristiriitaisuus. Ja pientä ehkä turhautumista siellä oli aistittavissa. Mutta onko Mikolle kommenttia ja kysymyksiä?
tätähän se on se arjen työ, ja tässä tuli hienosti niin kuin Sarin esitelmässä justiin se, että mihin pitäisi pyrkiä ja sitten tässä tätä todellisuutta. Mutta siitä huolimatta niin hyviä ideoita ja ajatuksia siellä kuitenkin on, ja jotkut toteutuu, jotkut jää haaveiksi. Hyvä. Ilmeisesti ei kommentteja. Siellä. Joo, siellä on yksi. Otetaan vielä. Kiitos. Kyllä hyvinvointia on tällä kaavoituksella erittäin läheiset yhteydet. Mikkelistä tuun, Arja Väänänen, hyvinvointikoordinaattori. Ja meillä on asuntomessut ensi kesänä. Ja siellähän on ensimmäistä kertaa nyt otettu teema. Eli siellä on asumisen vaikutus hyvinvointiin. Ja siellä 14.7. alkaa 13.8. saakka, niin kannattaa tulla sen takia, että siellä on just tämä teema. Ja siellä on se yhteisöllisyys ja kaikki asiat huomioitu jonkun verran. Ja monia hyviä ratkaisuja. Ja se, mikä siellä on, niin siellä on viikoittain teema. Että on hyvinvointiteema, on vapaa-aikateema, on elinvoimateema ja sitten on yhdenvertaisuusteema. Eli tosi laajasti katsotaan näitä asioita, niin mun mielestä siinä on sellaista, mitä sinä tässä vähän niin kuin mietit, että miten me yhdistämme hyvinvointiin tätä kaavoitusta ja rakentamista ja kaikkea. Että mun mielestä tässä oli sulla upeita juttuja. Kiitos. Hyvä. Ja tähän voimme varmasti yhtyä. Ja Sari vielä haluaa myös. Joo, kiitoksia. Olen samaa mieltä siitä, että tässä oli hyviä esimerkkejä siitä, että millä tavalla rakennettua ympäristöä suunnittelemalla voidaan pyrkiä vaikuttamaan asukkaiden hyvinvointiin ja terveyteen. Yliopistolla keksitään aina kaikenlaisia hienoja sanoja, niin tätä voisi nyt nimittää meikäläisittää vaikkapa salutogeneettiseksi kaupunkisuunnitteluksi. Ja sitä asiaa muuten tutkitaan arkkitehtuurin tiedekunnassa Oulun yliopistossa. Hyvä, ja olemme varmasti kaikki sitä mieltä, että sen verran voitaisiin Mikolle näyttää lappua, että hyvällä kaupunkiympäristöllä tai hyvällä asumisympäristöllä on merkitystä ihmisten hyvinvointiin. Hyvä. Ja kiitoksia Mikko. Ja nyt meillä on omakustanteinen ruokatauko. Ja muistakaa sitten aulatiloissa on sitten pääsette kehittämään tervekuntaverkoston sivustoa. Ottakaa osaa siihen kehitystyöhön myös.